Monesti keittiössä, jos lihaa paistellaan ja kypsennellään, niin se menee vähän liian kuivaksi. Mutta että tärkeimmät neuvot olisi ehkä se, että ensin ruskistetaan kunnolla tämä liha. Se voi kypsetää myös loppuun tässä pannulla, tai sitten jos on paljon pihveä, niin ne voi tehdä myös uunissa. Ja vetäytyminen on mun mielestä tärkein tekijä siinä, että liha pysyy mehevänä. Vetäytyminen tarkoittaa sitä, kun pihvi paistuessaan ikään kuin rasittuu. Ja kaikki nesteet menee tänne pihvin sisälle ja se reunus on ihan raakaa, niin se kun antaa vetäytyy about 2 kertaa sen ajan, mitä se on ollut pannulla, niin lämpötila tasaantuu, sitten pihvin keskiosassa tulee kirkkaan raan punaisen sijasta vaaleanpunainen ja kaikki nesteet myöskin palaa takaisin sinne pihvin reunalle.